Miten me saadaan 2 hengen ruuat alle 100 € viikossa? No, me muutettiin yksi asia siinä, miten me tehdään ruokaostokset. Ensin katsotaan kaikki tarjoukset, bonukset, alennukset. Sitten vertaillaan kilohintoja, koska tarjous ei aina todellakaan ole se halvin vaihtoehto. Vasta tämän jälkeen tehdään se kauppalista, jonka mukaan muodostuu pitkälti myös se, mitä viikon aikana syödään. Kauppalista myös vähentää heräteostoksia. Mutta jos löytyy hyviä punalöpötettyjä tuotteita, niin ostetaan ne ja laitetaan sitten pakkaseen, jos ei heti tarvita niitä. Ja tietysti oma ostoskassi aina mukana. Mitä teillä maksaa viikon ruuat?